No niin, morjesta vaan kaikille. Liigakokoelmilla jatketaan ja tällä kertaa on vuorossa Tampereen Ilves. Mulla oli aivan järkyttäviä ongelmia tämän Ilves-kokoelman kanssa. Mä sain kaikki pelaajat, pelipaidat kerättyä ihan muutamassa minuutissa, mutta se saatanan logo. Mä 3 päivää etin tätä logoa ja ei löydy, ei löydy, ei löydy. En tiedä. No nyt niitä on taas yksi saatavilla, et en tiedä miten tää voi niin harvinainen olla. Joka kerta kun mä menin markettiin, niin aina näytti nollaa. Meni hermo. Joo, Niinimäki, Laakso, Riekkinen, Sointu, Rautiainen, Mustonen, Sandel, Välimaa, Savilahti, Vihko, Tyrväinen, Veistola, Flink, Polak, Niemi, Kukkonen, Näppilä, Mäkelä, Mäkinen, Vittasmäki, Levo, Salmela, Kessel ja Toivonen. Ja ei tää nyt mikään hirveän kallis kokoelma ollut, et kaikki sai niinku melkein tommosella 500 per nenä. Joo, käydään katsomassa nyt sitten ne paketit, mitä sieltä tulee. 6 pakkaahan siitä saa. Tästä lähtee pakka numero 1. Kultakortti, mutta se löytyy jo kokoelmasta. Harmin paikka. Noi kokoelmaan. Noi pika myydään. Sitten otetaan tuosta keskeltä. Joku kultakortti taas. Ei vissiin, joo, ei ollut mikään häppönen. Ups, halla. Joo. Please, älä heitä mua pihalle. No niin, kokeillaan uudestaan. Hienosti jääty toi peli taas vaihteeksi. Tuolta 3. paketti auki. Trevor Daly, sekin löytyy jo. Se oli vähän heikompi pakka, 1 pelaaja saatiin. Neljäs paketti. Seni, sekin löytyy jo. Joo. Voisi antaa vaikka semmoisen pelaajan, mitä meillä ei ole kokoelmissa. Tämmöisen kultakortin. No, sieltä tulee pari liigapelaajaa. Pika myydään. Ja sitten 5. paketti. Tulisiko nyt jotain? No eipä oikeastaan. Joo. Noin pika myydään ja pitäisikö tosta nyt sitten yksi paketti ostaa? Voitais oikeastaan ostaa, kun kolikoita sen verran on. Ja katsotaan, että kävisikö tässä paketissa sitten vähän paremmin. No ei. Oi oi. Kylläpä oli heikko pakka. Ellei täällä takana sit jotain, no tuski. Joo, ei. Voi voi voi. No, ei voi mitään, ei voi mitään. Noin pika myydään ja hitto ei ihan saada. Joo, eipä tässä oikein mitään ihmeellistä. Joukkuekaan ei ole vaihtunut. Aika lailla samana pysynyt lukuun ottamatta tätä maalivahtia. Viimeksi mulla oli Rinne ykkösmaalivahtina, mutta
vaihdoin sen sitten tuohon Roberto Luongoon ja on se nyt paljon parempi ollut. Paljon parempi kuin Pekka Rinne.